No niin, tänään on vähän puhetta puheesta, eli puhemiehestä, eli Jeff Speakmanista. Eli tää on vähän tämmönen sellainen sarja, missä puhutaan unohdetuista toimintatähdistä. Ja kyllähän sitten Jeff Speakmanin voidaan pitää, että se oli semmoinen, että kyllä se oli. sillä niin kuin justiin, ehkä tää Perfect Weaponin aikaa justiin, mikä on meidän ensimmäinen elokuva tässä videossa, niin siihen aikaan se oli semmoinen nouseva nimi silloin. Joo, 91. Sanotaan siinä 80-luvun ja 90-luvun taitteessa, etenkin Steven Seagalin suosio yllätti porukat ja studiot etenkin, ja sitten Paramountti lähti sitten puukkaamaan tämmöistä joku Jeff Speakmania, jolla oli kempotausta, niin lähdettiin sitten hänen kautta tekemään hänen tyylisiä toimintaelokuvia. No sähän on tämmönen alan asiantuntija. Mitä on kenpo? Kenpo on semmonen... Se on taas näitä, jos multa kysyy, se on taas näitä pilipalilajeja, eli niin kuin, tässä ei varsinaisesti kilpailla, ja tää on enemmänkin tämmöistä, että näyttää siistiltä, mutta kuinka tehokasta se on kadulla, niin kyseenalaistaan sen kyllä todella vahvasti. Tässä on enemmänkin näillä kepeillä touhutaan, että tässä on keppejä ja sitten lähitaistelussa tosiaan se vauhtia ja raajojen heiluttelu on suuressa osassa. Joo. Mutta kyllä ne näyttää ainakin tehokkaita olevan nämä liikkeet tässä, ainakin Perfect Weaponissa. Eli tosiaan niin, no Jeff Speakmanissa ei oikein ikinä tullut semmoista sitten niinku tämmöistä niinku periaatteessa household namea sitten kun Dammesta tuli ja niin Norris oli ollut ja Seagal oli ollut. Tämä oli just sitä Seagalin kulta-aikaa, kun tämä yritti lyödä kans läpi. Eli, mutta mitä tuosta niinku, sitä lähdettiin just sen lain kautta, että kun tää leffahan alkaa semmoisella treenikohtauksella ja siinä niinku näytetään ne liikkeet ja mitä kaikkea se tekee, mitä reenaamiseen kuuluu ja tällä. Ja sitten leffassahan on tietenkin juonena tää kempokoulu ja tämmönen on tosi isossa osassa tässä. Että, Joo, eli tosiaan Jeff Speakman näyttelee tässä, mikä tämän nimi oli, sitä niin kuin nimeltään Jeff sitten tämä hahmo. Joo, Jeff. Mä aina tykkään siitä, kun on tämmönen karate-äijä tai tämmönen kamppailuäijä. Ja sitten sen niin kuin elokuvassa sen nimi on niin kuin sama kuin oma etunimi. Onko se sillä tavalla, että mä en pysty niin kuin sietämään muita nimiä kuin oma nimi. Niin, se on vähän sama kuin Jackie Chan on esimerkiksi lännen elokuvissa, se on aina Jackie. No, niin. Mutta niinku kuitenkin Jeff on sitten siis tämmönen niinku ongelmanuorukainen sitten, joka sitten niinku pahoinpitelyn jälkeen sitten joutuu tämmöiseen Kenpo-koulutukseen sitten ja hänestä kasvaa sitten isovoimakas mies sitten, Jeff Speakman, ja se tulee sitten vanhoille huudille, tulee moikkaan tätä Kenpo-opettajaansa sitten, joka on vanha patu ja niin on tämmönen joku rihkamaliike siinä sitten. Ja kuinka ollakaan sitten heti alkuun tulee ongelmia paikallisen mafiooson kanssa. Ja joku korealainen mafiahan se on olevinaan. Tai... Joo, ja sitten no tää patu saa sitten kuolla ja sitten Jeff Speakman on helvetin vihainen ja alkaa selvittää, että kuka se on. Ja siellä on kaksi jengiä sitten, jotka puhuu toisistaan paskaa, niin kuin tuolle Jeff Speakman ja Jeff Speakman ei oikein tiedä kumpaa uskoo. Niin se uskoo tätä ensimmäistä, eli tässä on James Hongin esittämä tämä korealainen gangsteri, sitten se uskoo sitä heti välittömästi ja sitten yrittää tappaa sitä toista tyyppiä, murtautuu sen kämppään ja alkaa kuristaa, mutta sitten tajuaa selviää, että se onkin se toinen. Niin, sitä on kusetettu. Ja, siis mä en niinku pysty yksinkertaisempaa niinku kostojuonta miettimään, niinku, kun tässä on. Eikä tässä tarvikaan. Eikä en sitä väitä kyllä, mutta niinku, siis tää on niinku naurettava yksinkertainen. Niinku, ja sopii kyllä ihan tähän kuvaan, niinku, Van Damme-elokuva ja Seagal-elokuva ja tällainen. Tää jatkaa kyllä samaa perinnettä. Mutta, niin sano vaan. Niitähän me olemme tulleet katsomaan siis näitä kamppailukohtauksia tässä. Ja kyllä täytyy sanoa, että on se kyllä. Kyllä. Se, heti alussa jo on, ja sitten toi koulukohtaukset oli helvetin väkivaltaisia. Tykkäsin kyllä, kun se hakkas sen yhden jenkkifutispelaajan siinä. Niin siinä oli kyllä, ja hienot hidastukset oli muuten. Siihen aikaan ei ainakaan mun mielestä tämän tyylisissä ollut hirveästi hidastuksia muuta kuin, että Wu toi
vähän niin kuin mukanaan niitä, niin tämä oli vähän semmoinen oman tien kulkija. Tämähän oli ohjannut toi äijä Mark Dijal, eli kickbokseri. Kickbokserin ohjaaja, mutta jotain tuottajana hän on sitten vähän enemmän tehnyt. Joo, mutta tosiaan Kickboxer ennen sitä, ja sekin oli, Kickboxer tuli 89, niin tämä 91 eli 2 vuoden sisään tullut niin kuin 2 suhteellisen kovaa leffaa. Kyllä, joo. Ja siis niin kuin, muutenkin kautta linjan niin tämä Jeff Speakmanin tämä niin kuin, Kenpo-taitojen esittely on tässä tosi niin kuin pinnalla. Mark Dijal on kyllä ymmärtänyt se, että niin kuin, mitä ihmiset tulevat katsomaan tämmöisessä elokuvassa. Niin ja sitten joo, ja sitä reeniä näytettiin tosi paljon. Että tässä oli mun mielestä 2-3 reenikohtausta. Että. Joo, ja siis niin kuin, tämä just erilaista tämä Kenpo-toiminta sit verrattuna niin kuin Seagalin Aikido-moveihin ja Van Dammeen. Kun tämä potki menemään. Joo, siis se oli muuten käsityöskentelyä niin kuin Seagalilla tälleen, mutta sitten se vaan vetää yhtäkkiä kiertärin siitä. Että mun mielestä aika vähän mä Kempossa on tämmöisiä liikkeitä nähnyt, mutta tämä on ilmeisesti niin kuin sekoittelee sitten niin kuin karate ja Kempoa keskenään. Ja sitten tämä on niin kuin, siltä se myöskin näyttää. Ja siis helvetin toimivalta se näyttää, että se, kun Speakmani tikkaa niin kuin Joo. Ja niin kuin mun täytyy sanoa, yksi mikä tekee tästä niin kuin tosi tehokkaasti, siis nämä ääniefektit. Kyllä. Tässä on ihan loistavat, että mä vähän veikkaan, että kun ne liikkeet on tosi nopeita, niin siinä ei ole ehkä välttämättä niin montaa iskua, että siihen on vaan pistänyt. Joo, ja sitten se näyttää siltä, että on ne kädet välillä, kun se tulee tälleen, ja sitten ne kädet vaan, se heiluttelee vaan niin kuin sinne päin jotenkin, ne aina osuu vaan niin kuin sarjassa. Sillä on niin kuin aaltoilemalla. Ja se on jotenkin kiehtovan näköistä katseltavaa kyllä, että jos sä sanot, että se on niin kuin vähän niin kuin näytöslaji kuitenkin oikeassa elämässä. Mutta tässä se on saatu näyttää kyllä tosi hyvältä kyllä, ja mä tykkään tästä. Ja on aina tykännyt, on nähnyt tämän monta kertaa kyllä, että Perfect Weapon, jopa tämän, niin kuin, tämähän oli vähän reilu minuutin leikattu tämä suomalainen kasetti. Mä muistan kuitenkin, että tämä oli siis nykyinen kanaali, mutta silloin Filminetti. Niin silloin se näytti, mä muistan, että siitä mä sen ensimmäisen kerran näin. Joo. Mutta tänään katsottiin tämä Kino Lorberin uusi 4K-laitos tästä, ja kyllä näyttää piru hyvältä. 4K vai Blu-ray? Siis tämä on 4K-masterointi, mutta siis ihan Blu-ray-levy sitten kyllä. Mutta tässä lukee tämä uusi 4K-skanni. Mullahan oli Henkmaisteri lahjoitti aikaisemmin se edellisen Scorpion-release, on Olive Filmsin se. Siinä ei ole mikään kauhean hyvä kuva, mutta tässä se on kyllä niin kuin korjattu tosi. Joo, se oli. Siis jos joku olisi sanonut 4K, niin olisin kyllä aivan varmasti. Joo, siis hienot värit ja hieno tarkkuus ja niin kuin kaikki, siis tosi hyvän näköistä kuvaa kautta linjaa. Tämä näyttää just niin kuin siltä, mitä se onkin. Eli niin kuin 90-luvun alun toimintaelokuva kyllä. Ja siis on kaikin puolin muutenkin. Siis tuossa oli hyvät äänet ja kuva oli selkeä ja plus tässä on vielä ekstroinakin, poistettuja kohtauksia. Me katsottiin poistetut kohtaukset ja tästähän on hattarointi on kokonaan. Niin, tämä romanttinen sivujuoni on kokonaan leikattu. Eli mitä tässä oli, kun 8 minuuttia poistettu. Ja se johtaa siitä yksi pieni lyhyt toimintakohtauskin on poistettu sen takia. En mä tiedä, mikä ohjaajan viha on ollut sitten tätä niin kuin romanttista juonta kohtaan. No, kyllä täytyy sanoa, että kyllä niin kuin sitä vähän, mitä sitä romantiikkaa yritettiin rakentaa, niin ei kauhean uskottavaa kyllä ollut. Jeff Speakman ei ole kyllä mikään kauhea suupaltti näiden naisasioiden kanssa. Niin, siis tässä mennään just siihen, että niin kun, ehkä mikä Jeff Speakmanin elokuvissa yleensäkin tämä heikkous on siis se itse Jeff Speakman. Jeff Speakman on se suuri heikkous. Että niin kun, siis, vaikka se on tosi hyvä siinä niin kun kamppailulajissaan kyllä, mutta kun se on vaan niin kun vähän, se karisma ei ole, sitä puuttuu se pikku lisä vielä siihen. Joo, siis se on niin average Joe kuin vaan voi vittu olla, että sä et niinku, mä niinku luulisin, että se olisi enemmänkin joku country-muusikko kuin joku kamppailuurheilija. Niin. Ja se näyttää ihan tavikselta kyllä. Ja niinku siis niinku kivalta tyypiltä. Ja siis semmoinen harmiton kaveri. Niinku. Se kun just puhuttiin tästä samasta aiheesta, kun oltiin katsomassa Stone Coldia, niin siinähän niinku sentään Stone Coldissa Brian Bosworth, sitähän me kanssa kritisoitiin vähän tätä samaa asiaa, mutta sentään Brian Bosworth on se kovan näköinen äijä. Niin se on vitun iso ukko. Joo, ja vitun naurettava tukka, että sillä se erottuu. Että siinä on edes se persoonallisuus, mutta kun tässä ei ole, Speakmanissa ei oikein sitäkään. Tämähän siinä on, että mä luulen, että siihen hänen se loppu-ura on kyllä kaatunutkin, että
että nämä potkutaidot ei sitten ole tuonut sitä tuulta siipien alle, niin sitten ne leffat, mä kattelin mitä se on niinku tehnyt tän ja sitten niinku loppuvaiheesta uraa, niin näähän oli kaikki jotain semmosia niinku todella luokan toimintaelokuvia, missä niinku ei edes varsinaisesti potkittu mitenkään, että oli enemmänkin aseitten kanssa niinku leikkimistä. Joo, muun muassa semmosia, itse asiassa tämä muistaakseni oli ihan hyvä tämä The Expert kyllä, että kannattaa, tästä löytyy Scandi toi DVD, mikä on leikkaamaton toisin kuin tämä. Mulla on se jossain tuolla. Sitten oli se Land of the Free, missä on William Shatneri. Sekin oli aika hyvä. Sitten on semmoinen kuin Deadly Takeover, se semmoinen Die Hard rip-offi kyllä. Että mulla taitaa olla jossain se poltettuna se. Deadly Outbreak. Deadly Outbreak, anteeksi joo. Joo, ja sitten tää oli Vinegar Syndromelta tuli tää Kustovi. Tää oli se pilapäivä, että niin kun ostat tästä aprilipilaa. No mä ostin sen, ei mitään tietoa mikä se on. Niin, sitten tuli puoli vuotta myöhemmin, vuoden lopussa tuli Jeff Speakmanin eka leffa Side Roads. Tai oli se sitä ennen ollut niin kuin jossain pieniä rooleja. Mutta niin kuin siis ensimmäinen leffa ja varsinkin semmoinen, missä se näyttelee pääosaa. Ja no, tää oli kyllä huolimatta Jeff Speakmanin mursuviiksistä, niin aika paskaa. Ja siis se mikä tässä oli ihan paskaa, niin vituttiin se, että pituus on melkein 2 tuntia. Oi saatana. Ja se mikä näissä oli kummassakin, mitä me tänään katsottiin. Tämä oli 90 minuuttia vielä reilusti. Ei siis niinku, tämähän oli 84 minuuttia. Niin, mä sanoin, että tämä oli 90 minuuttia reilusti. Niin just, että niinku ihan loistava pituus, täysin sopiva pituus. Ja kun ottaa huomioon, että lopputeksti pari minuuttia vielä, niin se on niinku lyhänee vaan. Joo, siis niinku siinä ei ole mitään valittamista siinä. Niin, ja sitten Suomi VHS, niin vielä entistä enemmän lyhenee. Joo, se on minuutin lyhyempi kyllä. Mitä sä antaisit arvosanaksi siis tälle Perfect Weaponille? Niin. Mä annan tälle solid 3 tähteä. Joo. Tää kyllä kusee, siis mieti jos tässä olisi ollut Seagal. Tai Damme. Kyllä silloin se on se enemmän muistettavampi kyllä. Joo ja sit niinku, kun tää jätkä siis jos et sä tietäisi, että Jeff Speakman, et sä ikinä kiinnittäisi mitään huomioon kyseiseen ihmiseen. Että se niin valitettavasti se on niin mitään sanomaton ihmistyyppi, vaikka hän on vitun taitava siinä, mitä hän tekee. Joo, mä ymmärrän ihan hyvin sen pointin, mutta mä kuitenkin ehkä annan 3,5 tähteä. Tässä on paljon toimintaa ja se on tosi hyvin tehty. Kyllä. Ja tässä on muistettavia pahiksia. Siinä on se James Hong äijä ja sitten on tää sama jätkä, mikä on tää iso kiinalainen äijä. Siis joka on Running Manin maalivahti. Joo, mikähän sen nimi on? Mä en muista. Sillä oli joku senator. Tanaka tai joku tämmönen oli. Sillä oli tosi kolmiosainen nimi se oli. Joo. Ei se taida lukea tässä takakannassa, mutta kuitenkin muistettavat pahikset on tässä ja muistettavat toimintakonseptit. Joo, ja sitten sen sukulaissielu elokuvalla ehdottomasti tähän Showdownin Little Tokyoon, eli mä löydän paljon samaa tästä. No siis Showdown on tietysti, se on ylitsepääsemäinen klassikko kyllä. Mutta esimerkiksi samat pahikset, samat näyttelijät, vittu, ihan sama porukka. Tässä muuten nähdään pienessä sivuroolissa se Karuhiroki Tanaka, tai Takawa, mikä on tuossa Showdownin Little Tokyossa. Mutta multa 3,5 tähteä. Mennään sitten seuraamaan Jeff Speakman elokuvaa, mikä oli sitten Street Night. Etelä-Amerikan maissa, muun muassa Argentiinassa ja Brasiliassa, niin kyseistä leffaa markkinointiin Perfect Weapon 2. Joo, mutta tää on tullut vuotta, olis tää 93 vai 94, kun tää tuli sitten, mutta kuitenkin jo 93, niin 93 ihan 90-luvun alussa sitten, ja tuli melkein perässä heti sitten Perfect Weaponin perässä, ja tässähän sitten Jeff Speakman näyttelee, en tiedä oliko nimi Jeff tässä sitten taas, mutta siis se on semmoinen tai siis niinku eläkkeelle jäänyt poliisi. Jake Barrett. Se oli Barrett. Barrett, joo. Barrett on jäänyt eläkkeelle omasta pyynnöstään, koska oli semmoinen tapaus, että oli panttivankitilanne ja siinä sitten semmoinen pikkukilli sai surmansa sitten ja siitä se ruoski itteensä tällä. Joo, ja hänestä on tullut siis autokorjaaja. Jossain lähiössähän se siinä oli autokorjaaja. Ja sitä lähiössä sitten vittu hallinnoi lähinnä meksikaanot ja mustat. Joo, siellä on jengisota. Tai siis semmoinen hiljainen rauha on ylläpidetty. Mutta piifi ilmassa koko ajan. Ja sitten paikalle saapuu tää pahislauma. Nämä on jotain tämmöisiä ex-poliisi special ops äijä. Ja niillä on semmoinen master plan, että ne sitten yrittää usuttaa nämä jengit toistensa kurkkuun kiinni. Näin saadakseen jengisodan sitten. Ja tässä välissä
tosiaan Jess Speakman joutuu operoimaan sitten, koska se ihmettelee, että mitä täällä niinku tapahtuu. Niin, että yrittää olla järjen ääni siinä välissä, että muutenhan se oli niinku saman tien yltyisi sodaksi niin sanotusti siellä. Joo, ja sitten loppujen lopuksi tässä nyt, en nyt viti spoilata kaikkea, mutta niinku, siis taustalla on tämmöinen niinku juoni luoda tää sota, että ne pystyy tekemään sitten ryöstöön sitten sen savuverhon. Eli kaiken takana oli kuitenkin rahaa. Just näin, kuten yleensä on kyllä. Mutta joo, Street Night, tää oli siis, tämähän on... Nyt tuli sitten. Kato, kun mä oon nähnyt tän niinku ihan vitusti leikattuna versio. Siis se on, kuten varmaan kaikki arvaa, niin tämä suomalainen VHS, siis 5 minuuttia pikkusen päälle leikattu, ja siis mäkin näin tämän silloin joskus aikana. Tää oli, muistaakseni tää oli niinku about ensimmäisiä videonauhoja, mitä mä ostin. Mä muistan, että mä ostin R-kioskilta, mä otan, onpa siistin näköinen filmi, ja sitten mä aloin katsoa, wait a minute. nyt on kyllä pätkitty. Nyt on aika vitusti pätkitty. Siis tää on ihan vitumonen torso. Tästä puuttuu kokonaisia kohtauksia. Kidutuskohtaus, siellä pakettiauton takaluukussa. Tässä oli parikin kidutuskohtausta. Joo, kummakin pois. Sitten nämä niinku raat. Tässä on aika paljon verta. Kyllä. Siinä missä tuossa Perfect Weaponissa ei kauheasti ehkä vertaa ole, mutta tässä on aika paljon gorea pistetty siihen päälle. Ja se on varmaan saanut elokuvatarkastamon säikähtää jo kunnolla. Ja siis tässä on ihan vitu hyvää korea. Niin. Siis. Joo. Ja sitten niinku muistettavia tappelukohtauksia esimerkiksi justiin niinku tällä vedetään näillä niinku jakoavaimilla rinta kehään paskaksi. Joo. Ja sitten lopuksi päähän ja hidastettuna lentää verta suusta ja sitten just niinku jollain veitsellä vedetään kurkku auki ja sitten se pahis vetää puukolla jalasta läpi. Joo, ja sitten siinä ryöstänyt. Tässä oli hyviä pahiksiakin. Joo. Ja paljon on ammuskelua ja verisiä veripaukkuja kyllä. Sitten. Ja siis se on just, tää on just tätä 90-luvun niinku just tämmöistä. 94. Action top notchia. Ei kun 93. Tässä lukee 93 ainakin tässä VHS. Joo, ja sitten tää oli ilmeisesti yksi viimeisimmistä kannoneista, ellei viimeisin. Eli Cannonin julkaisuelokuva, että sen jälkeen se meni piakkojen konkkaan. Joo, ja en mä tiedä, tää on ehkä semmonen niinku toimintaelokuva, mistä niinku saisi ehkä enemmänkin pitää ääntä. Sais, mutta joo, siis oli, siis mä ihmettelin, että miksi vitussa meillä on niinku vaan ja ainoastaan Suomi VHS. Missä viipyy niinku uskottavat muut julkaisut? Siis jos Jess Speakmanin Sidewaysista tuli niin Blu-ray, niin minkä takia Street Night ei ole Blu-ray? Ja vähän sama ongelma kuin tuossa Cannonin loppuajan, siis toi American Cyborg. Missä siitä on Blu-ray? Ai kun onhan mulla Blu-ray, se oli saksalainen Blu-ray. Mutta siis joku kunnollinen julkaisu sitten. Mutta mun mielestä tätä ei ole niinku tullut edes Saksassa sitten. Niin kuin tässä oli kaikin puolin muutenkin niinku parempi meininki kuin esimerkiksi Perfect Weaponissa. Tässä oli esimerkiksi musat. Tässä oli ihan vitu hyvät musat. Tässä oli sama äijä, joka oli tehnyt muun muassa Die Hardin, olisiko ollut? Tai siis sama äijä, Hard to Kill ja sitten Out for Justice. Joo, ja siis se oli ihan vitusti. Mä katselen, että siellä oli kaikki Death Warrantit ja tällaiset. Tuntuu niin kuin heti olisi kotona. Niin kuin, että nyt on tuttuja musiikkia kyllä tässä. Ja kyllä oli Perfect Weaponissakin samanlaista. Musa-maailmaa oli, mutta ei kuitenkaan yhtä hyvät läheskään kuin tässä. Joo. Tässä oli niinku tommonen niinku todella kotoinen. Joo. Kyllä, tämä on mun mielestä myös niinku kaikin puolin viihdyttävä toimintaelokuva ja väkivaltainen 90-luvun action-toiminta. Siis tässä niinku oli jokaisessa ammuskelussa näkyy vertaa, jokaisessa tappelukohtauksessa näkyy vertaa. Ja sitten oikeasti ne tappelukohtaukset oli kivuliaita, kun se otti aina jonkun vitun kepukan, millä se hakkas. Eli siis ja siis niin kuin voitte kuvitella, että niin kuin jokainen tappelukohtaus on vähintään lyhennetty pois, ellei kokonaan poistettu tästä kyllä jo. Eli, mutta siis hei, jos mietitte, miksi tässä on kaksi näitä, niin kuin, me katsottiin kauppiaskasetilta tää. Se oli leikkaamaton versio. Joo, eli jos niille, jotka ei tiedä, niin kauppiaskasetti oli semmoisia, mitä niin kuin annettiin markkinointitarkoituksessa aina videovuokraamien omistajille, että kattokaa tästä etukäteen, montako kappaletta pistetään. Ja joskus kävi niin onnekkaasti, kuten esimerkiksi Street Nightin, näitä ei päälle päin näy mitenkään, mutta niin kuin kävi niin, että siihen ei ollut ehditty tekemään näitä leikkauksia. Ja tästäkin huomasi sillä lailla, että siellä oli pari kohtausta, esimerkiksi se kidutus siellä pakettiauton takaloosterissa, että se oli kokonaan leikattu, siinä ei ollut tekstitystä ollenkaan. Niin siitä, siis niin kuin näitä on muutamia tapauksia kyllä. Ja me voidaan näistä muuten joku kerta puhua, jos teitä kiinnostaa tämä kauppiaskasettiaihe. Niin.
Niitä siikaaleita tosi paljon. Siikaaleita oli pari ja sitten on siellä muitakin hyviä sitten, mutta pistä kommentteja, jos tämmöinen aihe kiinnostaa. Mutta palatakseni Street Nightiin, niin heitetäänkö arvosanat? Joo, kyllä tuolla tulee, niinku, se oli 3,5. Että siis tää oli just sen verran parempi, mutta tämän ongelma oli taas Jeff Speakman. Niin, jälleen kerran Jeff Speakman. Siis se oli vielä enemmän mun mielestä Average Joe kuin se tuossa Perfect Weaponissa, kun tää oli vielä autokorjaaja jätkä. Siis. Niin. niin Joo, siitä ei pääse mihinkään kyllä, että näin. Ja kyllä mäkin olen sitä mieltä, että siis 3,5 tähteä, mä en viitti 4 antaa, mutta ei tää, siis mä sanon, että tää on parempi kuin Perfect Weapon, mutta niin kuin pikkusen vaan. Pikkusen vaan. Se, siis sen takia mä laitoin nää niin lähekkäin. Joo. Että on siis, mutta muuten kaikin puolin siis, tämäkin olisi niin kuin miettinyt, jos tähän olisi vaikka laittanut Damme. Niin, Damme. Tämä olisi sopinut Dammelle tosi hyvin. Se olisi kyllä niin kuin ollut. Muuten anekdoottinen täytyy sanoa tästä Perfect Weaponista, että Perfect Weaponin oli pitkään suunnitella jatko-osa ja siihen oli jopa kirjoitettu niin kuin käsikirjoitus ja kaikki valmiiksi ja silleen, niin Studio Paramount oli katsonut, että emme tätä, että myydään pois, että emme tätä tulla toteuttaa ja sitten se myytiin 20th Century Foxille ja myöhemmin sitten vuotta myöhemmin ilmestyi sitten elokuvan nimeltä Speed. Ja se perustui. Joo, eli päätelkää siitä, niin jätkät sitten luopu sitten Speedistä. Toki voi jo varmasti, tässä on käynyt niitä, ja sitä on käsitelty tosi aivan paljon. Varmasti. Että niin olisihan tämä ollut vittu jotenkin erikoista, että Jeff Speakman olisi ollut Speedissä. Me emme ikinä tiedä tätä kyllä, joo. Niin. Mutta joo, se varmaankin sitten Jeff Speakmanista, eli ihan hyviä filmejä, kannattaa tutustua, ei ole kauhean montaa edes, että niin kuin tämmöinen unohdettu toimintasälli ja kyllä, jos sulla tulee mieleen jotain toisia unohdettuja toimintasällejä, mistä haluatte, että keskustellaan. Joo, ja varmasti tulevaisuudessa tulee lisää, että näitä kyllä löytyy. Esimerkiksi tämmöinen herra, josta mä haluaisin puhua paljonkin, niin toi Olivier Grunier on yksi sellainen, mulle aina se ensimmäinen Nemesis, ja sitten Savate ja Angel Town, ne on niinku semmoiset kolmikko, semmoiset leffat, mistä ehdottomasti enemmän porukan pitäisi tietää. Tarkoitatko kenties Olivier The World Champion Kickboxer? Se aina joo, se mainittiin aina VHS-kannassa. Oliver The World Champion Kickboxer. Se ei ollut edes kickboxerista, se oli saatana, vaan se oli Savateessa maailman paras. mutta aina tulee kannessa lukee, että The World Champion Kickboxer. Joo. Jep. Mutta hei, se tällä kertaa. Pistä kommenttia ja palataan taas seuraavassa videossa asiaan. Se on moro.